Pelimaraton palaa vuoden tauon jälkeen Teknopolikseen Ouluun 11-13. Kesäkuuta 2021. On luvassa jälleen kerran yli 40 tuntia taukoamatonta pelaamista, mukana 17 pelaajaa ja 32 peliä. Ja minä olen Fluojien ja siellä toisessa päässä on Javelin. Kyllä, ja meillä on itse asiassa jo kolmatta kertaa ollaan tekemässä tämmöistä ohjelmakatsausta pelimaratonin tiimoilta. Millä mielellä oot, Jave, palaamassa tänne pelimaratoni kentille nyt, kun on tosiaan koronavuosi perui ton 2020 pelimaratonin ihan täysin, niin. Mitkäs fiilikset? Tässähän jo pikkuhiljaa horroksesta herätään, että kyllä se tavallaan pitkään oli kanssa, että toteutuuko tänä vuonna, ja nyt alkaa näyttää vähän siltä, että kunhan nämä toimet ovat sopivat, niin pystymme tapaamaan vihdoinkin jälleen kerran kasvokkain Oulussa, ja sehän on tosi miellyttävää. Justiin itsekin tuossa fiilistelin vähän noita aikaisempia tapahtumia, niin siinä niin kuin pikkuhiljaa rupeaa olemaan semmoinen niin kuin kunnon tota haippi päällä tästä, että ihan tosissaan päästään ihan livenä ihan tapaamaan ja pelaamaan. Näitähän on toki pelitapahtumia järjestetty erilaisia sitten ihan tuossa koronavuonna ja tänäkin keväänä sitten, mutta ne on yleensä ollut sitten just tämmöisiä niin kuin striimitapahtumia, niin nyt sitten ihan tosiaan face to face, tosin tietenkin tämmöisiä niin kuin tietynlaisia suojauksia noudattaen, niin voidaan sitten Teknopolikseen päästä. Ja tosiaan niin kuin sanottu, ilmoittautumisia on tullut hyvin ja pelejä myöskin, että 2017 pelimaratonissa niin oli kanssa 32 peliä, niin ollaan sen suuruisissa mitoissa nyt tällä kertaa sitten. Ja 17 pelaajaa, joista 4 on laskujeni mukaan ensikertalaisia. Ja oikeastaan voitaisiin pidemmittä puheitta ruveta käymään noita ohjelmia lävitte. Tosiaan aloitetaan perjantaina 11. kesäkuuta siinä 17.45. Siinä on aloitus show, niin eli sanotusti. Oikeasti voitte tulla paikalle 18.15. Jos perinteet pitävät kutinsa. Kyllä, se on jännä juttu justiin näissä tapahtumissa, että vaikka niin kuin, kuinka ajatellaan, että ollaan saatu tekniikka kuntoon ennen happeninkien alkamista, niin sieltä se on vähän niin kuin speedrunaamisessa, niin se, että that has never happened before, saattaa tulla myös tekniikan puolelta, että ennen kuin päästään live-tilaan, että ja tekniikastahan minä en mitään tiedä, että siinä on justiinkin Jave ja Kadmini on ainakin olleet tässä edellisellä kerralla olivat melkoisissa liekeissä aina välillä. Joo, kyllä taas päästään vähän nauraskelemaan Jaakon ja eli Fluojien ja sitten Janin eli Kadminin unen tasoon ja laatuun, mutta siitä puheen ollen niin voidaan tietenkin lähteä tähän perinteiseen pelimaraton starttiin, eli Kadminin NES tämmönen blokki, ja tällä kertaahan se alkaa kyllä kauan uhatulla Barbie-pelillä. Ja sitähän mä tässä justiinsa aloinkin ihmettelemään, kun tänne oli listan laitettu NTSC, että oliko tätä edes pala-alueella julkaistukaan, mutta että onko tää vain jenkkien herkkua. Joka tapauksessa aikamoinen pökäle on kyseessä, joten tulkaa ihmeessä katsomaan, koska kun Kadmin on tämän nytten teitä varten valmistellut, niin kyllä kannattaa tulla seuraamaan, että minkälaista jöötiä siellä on luvassa. Oletko ikinä testannutkaan tätä? Joo, siis itse. En todellakaan ole
ole testannut, että tosiaan kun tietää, että mikä maine pelillä on, niin siinä pikkusen vielä niin kuin nostaa kynnystä siihen ylipäätänsä tutustua. Niin. Mutta olen ymmärtänyt, että kyseessähän on siis tämmöinen niin kuin jonkin sortin tasoloikkaus, mutta että siis, no siitä ei voi peliä haukkua, etteikö noin niin spritet olisi tarpeeksi kookkaat, nimittäin jos en aivan väärin muista, niin siinä on se Barbie on semmoinen niin kuin kaksi kolmasosaa siitä ruudusta, ja hitboxit on aivan kammottavat, että onnea vaan Kadminille tästä valinnasta. Että. Kyllä, vaikea peli kyseessä. Ei siitä, tämä on sellainen, mikä ei niin kuin esittelyjä kaipaa sen enempää, että se pitää vain itse nähdä, ja itsekin innolla odotan. Sitten vaikeustasoa kun miettii, niin siitä on hyvä asia siltä seuraavaan, että kun täällä ei ole kirjattu ylös, kun seuraava peli Little Samson, jota Dylyk saapuu pelaamaan, niin tähän ei ole laitettu, että kumpi vaikeusaste, koska tässähän on easy ja onko normal vai onko se normal ja difficult. Joka tapauksessa, niin tässähän on kaksi eri loppua sen mukaan, että kumpaa pelaa. Mm. Aivan. Little Samson ihan niin kuin, kun pelimaratonissa oli 2018 oli tämmöinen pienimuotoinen arvokkaiden NES-pelien blokki kuin Ufouria ja oli sitten Mr. Kimmikki peräkkäin, niin Little Samson ihan kuuluu kanssa näihin niin kuin NESin ainakin jenkkiversiona niin kuin arvokkaimpiin peleihin ainakin justihin tästä ohjekirjat ja kotelot kaikki mukaan luettuna, mutta sen lisäksi, että se on arvokas peli, niin se on myös hyvä peli. Eli siinä on tosiaan vähän niin kuin Ufouriassakin niin useampia pelihahmoja, mitä sä voit käyttää siinä pelin aikana. Totta. Ja on lohikäärmettä ja on hiirtä ja mitä lie ritaria tämän itse Little Samsonin kivi, lisäksi. Kivi Dude on se kolmas ja sitten on se itse Little Samson. Ainakin mä oletan, että se on Little Samson, on olevinaan se päähenkilö, joka siinä kannessa sekoilee. Japanissahan tää oli Rikkuru, eli Rikle-niminen, että se ei ole, tässäkin on vähän lokalisointieroja sitten, että mikä se on. Mutta kuitenkin erittäin hyvä taiton julkaisema tasoloikka. Tosi, ja justiin se on hyvä mun mielestä huomio toi, että samalla tavalla on vähän Euphoria-tyyliä, että neljä eri hahmoa, mitä voi vaihella. Jos Dylyk on opetellut pelaamaan silleen, että maht nopeasti, sehän ei ole välttämätöntä pelimaratonilla, mutta jos Dylyk on opetellut pelaa niin sanotusti mahdollisimman nopeasti, niin sit nähdään aika paljon hiirtä, mä oletan. Nimittäin. Kyllä, hiirihän pystyy kävellä pitkin seiniä ja kattoa. Ja se hiirellä on myös tämmönen pommihyökkäys, joka on todella tehokas esimerkiksi bosseja vastaan. Kyllä, siis itse on kattonut, siis aika tuntematon peli itselle Little Samson, mutta ihan pikkusen on toisella silmällä joskus Arkuksen speedruneja kattonut tästä kyseisestä pelistä, ja kyllä se on, sitäkin on viety aika pitkälle justiin tää, että jos niin kuin nopeasti haluaa sitä pelata. Yes. Mutta olisiko vielä Little Samsonista jotain? Ei siinä muuta. Se on, että jos valitettavaa toki, että jos haluaa oikeasti omistaa tämän, niin se on aikamoinen kupeen kaivamisen peli tässä vaiheessa kyllä jo, että kuuluu näihin, erityisesti jenkkiversio kuuluu näihin legendaarisiin, tässä vaiheessa varmaan jo lähemmäs $1,000 peleihin, mutta ei ehkä siitä sen enempää. Saapukaa sankoon joukoin katsomaan. Kyllä. Ja seuraavaksi päästään seikkailemaan, vaikka peli, tämä alusta vaihtuu modernimpaan, niin, ja itse asiassa pelikin on moderni, mutta kuitenkin tehty retroon sapluunaan, nimittäin Bloodstained Curse of the Moon 2 tai Bloodstained Curse of the Moon -sarja tekee paluun, koska ykkönenhän pelattiin 2019, ja Ainea 5 markkaa tulee tämän pelin pelaamaan. Ainea, ei se, tässä vaiheessa mun pakko sanoa, se on Ainea. On, joo, se on. Oi, oi. Joo, nyt korjataan tämä asia, että se on Ainea. Joo, siis mä itsekin teen tämän virheen aina, mutta nyt kun on jo
on saanut Einian kanssa istua samassa tilassa, me ollaan tehty noita, just näitä korona-ajan tämmöisiä striimitapahtumia, niin on saanut kyllä huomata, että se on tosiaan Einia eikä Ainea. Joo, se on hyvä. Mä symppaan tätä, koska tota, niin meikäläisen oma nimimerkki on kanssa semmoinen, josta kuulee monenlaista lausuntatapaa, että omaa syytähän se on, ei siinä mitään voi. Mutta onko tuttu peli Bloodstained Curse of the Moon 2? On sen verran, että mä olen siis osittain selostanut kerran jo, kun Einea on pelannut tämän. Ja todennäköisesti saatan joutua tälläkin kertaa jotain höpöttelemään. Kyseessähän tosiaan on siis Bloodstained Ritual of the Nightin tämmönen alun perin, kun kerättiin rahoja sen Ritual of the Nightin tekemiseen, niin sitten oli se tavoite, että tehdään tämmönen 8-bittinen spin-off-peli Castlevania 3 tyyliin. Ja se julkaistiin tosiaan se Bloodstained Curse of the Moon sitten 2018 muistaakseni, se olisi just tullut ennen pelimaratonia silloin, niin siitä Aldriel ja Kekkonen horis tauotta käytännössä siitä silloin. Ja nytten sitten, viime vuonna, tämä on just paha, nyt kun puhuu viime vuosi, eli siis jossain on vahingossa viime vuosi, niin silloin puhutaan pelimaraton 2019, ehkä 2 vuotta sitten. Niin silloin Aldriel pelasi tämän. Mutta Aldriel ei tykkää yhtään tästä kakkosesta, joten nyt on vaihtunut sitten sen takia pelaaja. Eli Einea tosiaan speedrunaa tästä ensimmäisen kategorian, kategoria on ensimmäisen episodin veteraani vaikeusaste. Ja tässä tosiaan, tämä olisi vähän vielä pidempi, mutta tämä peli on vähän jännästi rakennettu, mutta se on käytännössä peli läpi kaikki kentät. Ja sitten se vaan alkaisi alusta ja vähän erilaisena. Että siinä nähdään yhtä lailla 4 eri hahmoa sekaisin. Se on vähän, sekin on vähän tämmönen teema nyt kyllä selvästi. Mm. Joo. Sehän on siis, Bloodstainihän on niinku ylipäätänsäkin niinku sarjana niin ihan niinku, ei nyt voi sanoa, että niinku silkka rip-offi, mutta niinku todella paljon nojaa noihin niinku klassisiin Castlevania seikkailuihin, että nämä kasipittiset on niin kuin suoraan niitä Nessica Castlevaniaita ja sitten se itse Rotnie, se Ritual of the Night, niin sehän on sitten vähän modernimpi. Ja jos en ole ihan väärin ymmärtänyt, niin voisiko olla jopa niin, että näistä kasipittisistä on tykätty jopa enemmän kuin siitä itse pääpelistä, siitä Rotnista. Onko väärässä? No se vaikea sanoa oikeasti, mutta kyllähän niinku nämä niinku kisailee. Tai ainakin se ensimmäinen kyllä keräsi tosi paljon huomiota. Että kyllähän, koska tietenkin Ritual of the Nightissa oli myös se, että kun se myöhästyi niin paljon, niin se ehkä vähän söi sitä sitten. Tämä on siinä saanut olla niinku enemmän jo olemassa tämä Curse of the Moon, mutta ihan niinku ok pidetty tää Bloodstained, et ei ollut kuitenkaan mikään ihan täys Kickstarter farsi toisin kuin Mighty Number 9. Kyllä vain. Joo, mutta odotan innolla kyllä tätä Bloodstainedia, koska siis Castlevania pelit, vaikka en itse ole pelannut niitä paljon, niin siis tykkään tosi paljon seurata niiden pelaamista ja muutenkin ne on aika tämmösiä niin kuin toimintapeleinä, niin kyllä ne pelaajalta vaatii ihan tota niin pelitaitoja, että ne ylipäätänsä voi läpäistä. Että ehdottomasti. Yes. Pelitaidoista puheen ollen. Kyllä vain. Nimittäin seuraavaksi siirrytään Soulsborne, ei ehkä peligenreä luoneeseen peliin, mutta joka tapauksessa siis tämmöiseen peliin, joka sen toi niin kuin tavallaan laajempaan tietoisuuteen, eli alkuperäinen Dark Souls ja siitä remasteroitu versio ja itse asiassa teikäläinen siellä ohjaksissa sitten, kun lähdetään Lordraniin pööpöilemään. Ja minkälainen runi on tiedossa? Tämä ei ole nyt varsinaisesti mikään oikea esimerkiksi speedrun kategoria, vaan tämä on nyt ihan pelimaratonia varten, että kun ei ole mitään suuria glitsejä, ei ole suuria, mutta pieniä kuitenkin saattaa olla,
Niin piti ensinnäkin miettiä, että miten tämä menee kahteen, miten tämä menee järkevässä ajassa läpi. Mä, niin 3 tuntia ihan pelimaratonissa tämmöinen haamuraja, mutta sitten siinä oli se, että mä haluan 3 tuntia. Kyllä niin kuin 2 tuntia niin kuin olisi ihan hyvä. Tässä on siis, ei ole kaikkia bosseja, mutta tässä on käytännössä kaikki bossit, mitä tarvii tehdä, että pääsee pelin läpi. Että se on niin kuin se teema. Että tässä tosiaan kerätään kaikki nämä lordisielut, että päästään pelin loppualueelle. Ei käytetä wrongwarppeja ollenkaan, ja sitten ei myöskään ne pystyisi ne sielutkin sitten, eli tässä on käytännössä 4 tämmöistä isoa pääbossia pelin loppupuolella, jotka on vähän niin kuin avainten pitäjiä pelin vikalle bossille, niin niillekin pystyy menemään sitten kyllä glitsaamalla muiden bossien ohi, mutta tässä aika paljon, aika hyvin niin kuin näkee kyllä pelin semmoisen päärakenteen kyllä. Tosi se, mitä ei tulla näkemään ollenkaan, on Undead Parish, eli tässä kuitenkin skipataan esimerkiksi yksi pelin alkualue täysin, mikä on just... En mä tiedä, siis mä vaikka itse sanoinkin, niin jos kiinnostaa Dark Souls, niin, mutta ei ole ehkä pelannut, mutta haluaa niin kuin nähdä, mutta ei halua nähdä, ei niin kuin tajua niistä wrongwarpeista, mikä kestää 20 minuuttia, niin tässä oikeasti näkee nyt, mikä on Dark Souls. Se, mitä tässä valitettavasti ei nähdä, on ihan täysin legit veto, koska 2 tunnissa ilman, että vähän, ei se ole huijaamista sinänsä, mutta ihan täysin niin kuin nolla expoilla tämä ei ole mahdollista näin nopeasti, joten siinä tullaan vähän nyt sitten hakemaan isojakin apuja läpäisyä varten. Mutta sepä siinä kyllä on yksi maailman parhaista peleistä. Täytyy sanoa, että siis ihan nyt niin kuin tätä nauhoittaessa, niin on justiin itse YouTubeen tehnyt Dark Soulsista pelailua, ja niin vaikka olen aikaisemminkin pelannut Dark Soulsin lävitte, niin jotenkin niin kuin, se joka kerta vähän niin kuin eri lailla sitten tuntuu, että se niin kuin sykähdyttää sillä lailla, että kun siitä kuitenkin oppii koko ajan lisää, ja siinä mielessä, että vaikka sä olisit monta kertaa sen pelannutkin, niin siitä huolimatta niin se saattaa välillä sitten pistää kapuloita rattaisiin semmoisissa paikoissa, missä ei välttämättä ehkä niin odottaisikaan, että kun Dark Soulsihan on nimenomaan tunnettu vaikeudestaan, niin kuin melkein voi sanoa, että erityisesti, mutta itselleni ainakin sitten niin kuin loppujen lopuksi monet muut asiat siinä sitten painaa vaakakupissa paljon enemmän, että se gameplay on aivan loistavaa ja lore on loistavaa sitten, kun siihen niin kuin pääsee sisälle ja niin kuin tajuaa nämä niin kuin, mitä siellä taustalla on tässä tarinassa. Että sehän ei ole mitenkään niin kuin itsestään selvää, että sä niin kuin ylipäätänsä siitä tarinasta mitään niin kuin saat irti, jos et sä niin kuin ota selvää, niin kuin Souls-peleissä ylipäätänsä on ollut kautta linjan. Kyllä, mä itse... Niin, itse siis tykkään erityisesti nimenomaan tästä Dark Souls 1:n maailmasta ja miten se on tähän maailmaan luotu. Ja mun mielestä sitä ei enää tämän jälkeen niin hyvin osattu tehdä. Että Dark Souls 3:ssa, mikä on siis, mä en 2:sta pelannut itse hirveästi, mutta 3:sta mä oon. Ja siinä isoin ero on esimerkiksi se, että kun pystyy varppailemaan heti pelin alusta, niin se tuhoaa tosi paljon sitä maailman rakennetta. Että tässä me, niin kuin tässä ei hirveästi, tässä päästään kyllä varppailemaan sitten myöhemmin, mutta alkupuolisko pitää pelata ilman niitä varppeja, niin siinä niin kuin nähdään, että miten siinä maailmassa liikutaan. Niin siis tämä on ihan, tämä ei nyt, kun minä tämän sanon, niin Dark Souls tunti päättyy, mutta siis se, että tämä on ihan käsittämätön taidonnäyte, ihan puskista siitä, että miten oikeasti luodaan elävä pelimaailma. Ja sitä tulkaa katsomaan ihmeessä. Ja siis nimenomaan tämä, että todennäköisesti aika paljon tulee olemaan sitten juttua justiin tästä pelimaailmasta siinä niin kuin runin aikana sitten turinaa, että siinä enemmän sitten siitä. Ja maailmojen luomisesta kun puhutaan, niin oikeastaan seuraava peli, joka tässä listalla on, niin sehän on niin kuin oikeastaan voi sanoa, että semmoinen niin kuin ehkä pelimaailman ykkönen siinä mielessä, että jokainen ja saa vähän niin kuin luoda sen omansa. Ja speedrun maailman ykkönen myöskin, koska tosiaan kaiken maailman
skandaalien johdosta muun muassa. No ei siitä johtuen, mutta siis mutta se on yksi, sekin on yksi tärkeä pointti. Kyllä, kyllä. Mutta siis juurikin Minecraft, siis tämä alkuperäinen puuhastelu kautta tosiaan maailmanrakennuspeli, niin tulee nyt sitten myös pelimaratonille, kun Mr. Matskulisti sitten lähtee vetämään eniprosenttia. Ja siis tosiaan kun speedrun maailmassa tämä peli on erittäin suosittu tällä hetkellä, niin tiedän suurin piirtein, että miten tämä peli mennään läpi, mutta en osaisi sitä niin kuin yksityiskohtaisesti selittää, jos tässä nyt niin kuin pitäisi ruveta siihen. Yksinkertainen muoto on se, että pitää päästä lainausmerkeissä maan alle, sitten pitää löytää materiaaleja, sitten pitää löytää ja avata tämmöinen portaali, joka vie sut pelin vikalle bossille. Ja tässähän on nimenomaan nyt, joka siis tässä, ei spoilata, näette sitten, mikä on viimeinen bossi. Jos ette tiedä, niin ei spoilata sitä tässä. Mutta tosiaan tässä käytännössä tälle on varattu 50 minuuttia, niin tää ei tosiaan, normaalisti tätä pystyy 15 minuutissa tai siis 10:ssäkin nykyään. Mutta siis se vaatii niin käsittämätöntä tuuria, että ei todellakaan voi onnistua maratonissa. Kyllä. Että tämä alle tuntikin on niinku tosi hyvä, jos menee niinku läpi siinä ajassa. Ja siinä on nimenomaan olennaisinta nyt siis se, jos tämä on siis se, että halutaan tappaa pelin viimeinen bossi, niin et pitää löytää tietyt asiat siinä pelissä tai tietyt paikat, mistä sitten pääsee eteenpäin. Kyllä. Ja nekö on sitten joka pelikerralla periaatteessa eri paikassa vai? No siis käytännössä joo, siis ainahan niissä jotain semmoista niinku tunnistettavaa on, että on niinku joku tietty alue, missä joku on. Tässä just niin kuin mä sanoin, puhuin lainausmerkeissä maan alle menemisestä, niin tämä paikka, mihin siis halutaan heti alun jälkeen mennä, niin se on aina tavallaan siellä alueella ne on ne seuraavat asiat, mitä sä tarvit. Eli ne ei voi olla ihan satunnaisesti missä tahansa. Et siinä joku logiikka kuitenkin on, että pystytään sitten siihen 10 minuutin haamurajaankin pääsemään joskus. Kyllä. On kyllä ollut hieno niin kuin just seurata tätä niin kuin vähän sivusilmällä justiin tätä Minecraftin niin kuin speedrun skenen niin kuin kehittymistä, että kun sen on toki kaikki on sen jo tiennyt pitkän aikaa, että Minecraft on niin kuin pelimaailman ykkönen niin kuin sillä lailla, että sitä pelataan kaikista eniten niin kuin ylipäätänsäkin, mutta sitten että siinä on aluksikin tullut se, että sen voi päästä läpi. Sehän ei ole aina tämmöinen ollut. Niin, tämä ihan alkuperäisessä versiossa ei ollut. Että se on tämä on se niin sanottu Java-versio, mikä sitten on mahdollista pelata läpi. Kyllä. Että siis se on jännä juttu, että siis se, että Minecraftista tietää niin kuin sellainenkin ihminen varmasti paljon, joka ei välttämättä ole edes ikinä sitä pelannut. Esimerkiksi meikäläinen. Joka on ihan täysi Minecraft ummikko siinä mielessä, että senkin johdosta niin hyvin mielenkiintoista nähdä, että miten tämä sitten niin kuin mennään. En ole koskaan alusta loppuun yhtäkään speedrunia Minecraftista nähnyt, mutta nyt sitten pelimaratoni 2021 tämäkin tapahtuu. Ja oikeastaan vois sanoa, että onkohan tämä seuraava peli niin tavallaan myös jonkinlaista tämmöistä niin kuin uutta aluetta tavallaan kartoittaa pelimaratonissa, kun lähdetään pelaamaan tosiaikastrategiaa Dawn of War Winter Assault -pelissä. Humppa dumppa lähtee pelaamaan. Ja siis tämähän on, taitaa olla tavallaan sivuta vähän niin kuin teikäläisen erästä harrastusta, vai onko väärässä? Joo, siis tämähän on siis Warhammer 40 000 videopeli, ja tosiaan tämähän alun perin on siis, kuten monet ehkä kuitenkin tietää, sen verran isosta tämmöisestä megabrändistä kuitenkin kyse, eli tämmöinen niin kuin pöytäsotapeli, missä rakennetaan figuja ja maalaillaan, ja rakennetaan armeijat ja pistetään sitten paha vastakkain, nimittäin Warhammer 40 000 maailmassa ei ole mitään muuta kuin sotaa.
niin se menee, niinhän se on alusta alkaen mennyt tämän brändin slogan, että in the grim dark future of the 41st century there is only war. Eli tosiaan tämä peli ei ole mulle tuttu, mutta kiinnostuksella odotan kyllä, mutta tietääkseni tässä tullaan näkemään örkkejä totta kai, mutta Warhammer-örkit on, ne ei ole ihan Tolkien örkkejä kuitenkaan, että se on hauskaa. Ja sitten saattaa olla myös Chaos Space Marineja, jotka ovat sitten, jos nyt Warhammer jostain on tuttu, niin ovat nämä siniset Space Marinet, jotka on niinku vähän tämmöinen, että vaikkei Warhammerista tietäisi mitään, niin tämän hahmon tunnistaa kuitenkin. Niin nämä Chaos, kuten nyt ehkä nimestä voi kuvitella, niin Chaos Space Marinet ovat sitten ehkä vähän korruptoituneita versioita. Ja mä en nyt ala sen enempää selittämään, koska me ollaan täällä 2 tuntia, jos mä alan Warhammerin loresta puhumaan. Ehkä sitten katsotaan sitten, miten tapahtuu siellä maratonissa, selostuksissa ja muissa. Mutta tosiaan itse nyt korona-aikana aloitin siis. Tää oli mun teiniään harrastus ja nyt me aloitettiin alusta parin kaverin kanssa. On kyllä ollut hyvää tekemistä. Ja odotan innolla, että mitä WAG-örkkejä sieltä tulee sitten. Joo, mä oon siis ymmärtänyt nimenomaan, että tämä Disorder-kampanja, niin se on nimenomaan, että pelataan örkeillä, tai niillä orkeilla, mitä ne nyt ikinä onkaan siinä. Niin, Warhammerissa kirjoitetaan ORK, ORK. Kyllä, joo. niinkin suuri eroavaisuus. Mutta siis justiin tämä, että humppa pelasi 2019 pelimaratonissa King's Questin en sitä livenä ollut katsomassa, koska taisi olla se, olikohan siinä justiin se meikäläisen vartin yritys nukkua justiin siinä tapahtumassa, jälkeenpäin olen sen kattonut, niin miehellä oli kyllä hyvin viihdyttävä ote tässä omassa runissa, että siinäkin mielessä kyllä niin kuin odotan ihan innolla tätä tosiaikastrategiatykitystä, että ja nimenomaan, että miten siinä, minkälaisia erilaisia strategioita sitten on, koska siis itse en ole koskaan yrittänyt niin kuin varsinaisesti nopeasti tosiaikastrategiaa pelata, mutta siinä varmaan joutuu tekemään useita klikkauksia sekunnissa ja vähän tämmöistä optimointia harrastaa, jos haluaa niin kuin nopeasti päästä hommat valmiiksi. Yes. Mutta siirrytään eteenpäin, rupeaa siinä jo ilta hämärtymään, vähän ennen puolta yötä lähdetään pelaamaan, itse asiassa, jos en ole väärin ymmärtänyt, niin Suomi-peliä. Stardust Dust Galaxy Warriors Dango-jäpän pelaamana. Kyseessä on, oliko se joku Vasara Entertainment vai mikä oli se peliyhtiö, tai tämä kehittäjä, joka tämän oli tehnyt, tämän Stardust Galaxy Warriorsin. Aivan täysin tuntematon peli itselleni. Stardust-nimi toki kyllä tuo mieleen tämän klassikko Stardust-pelin, joka oli, en tiedä onko mitään linkkiä siihen, siis tämä vanha Stardust, joka oli Housemarquen peli, mutta Siinä mielessä on yhteys, että kyseessä on smuppipeli. Että ihan tätä katsausta varten pikkusen otin asiasta selvää, niin tosiaan julkaisija Dreamloop Games ja kehittäjä Vasara Entertainment ja suunnittelijana Ville Kaunisto Suomesta. Okei, eli Suomi pelistä on, kuitenkin. Siis kyseessähän on, kyllä, eli siis muistaakseni, jos katsoin oikein, niin ihan mahdollisesti jopa niin kuin useamman pelaajan tämmöinen niin kuin sivulle vierivä niin kuin tämmöinen 2D-tyyppinen ratkaisusmuppi, jossa sitten kanssa tehdään semmoisia buildeja sitten näille sankareille sitten, että siinä vähän niin kuin ylipäätänsä smupeissa monesti just kerätään näitä erilaisia power-uppeja ja sitten räiskitään menemään, että tämmöinen niin kuin Dango-jäbältä
alias Jeffrey Akemirelta pystyy odottamaan, niin on vähän tämmöinen animen makuinen tämä ainakin graafinen ulkoasu ja tässä. Muutenkin on vähän tämmöistä erikoisempaa peliä tarjoilee, mikä on hyvä. Kyllä. Ja tosiaan siinä tota niin kuin yön pimeinä tunteina, että ei aivan väsähdettäisi, niin saadaan semmoista niin kuin kunnon ilotulitusta ruutuun. Ja siinä vaiheessa tosiaan, kun Stardust Galaxy Warriors saadaan maaliin, niin onkin jo pitkälle tuota niin lauantai-päivä, ja se onkin hyvä aika sitten lähteä pelaamaan kauhua. Nimittäin tuossa 2019 pelimaratonissa, kun oli ihan niin kuin kokonainen kauhublokki tehty siihen perjantai-alkuiltaan ja yöhön, ja pelattiin Resident Evilia ihan pari kappaletta, niin tämä Resident Evil-sarja tekee sitten paluun. Ja tällä kertaa, kun edellisellä kerralla pelattiin se kaikista uusin Resident Evil, eli tosiaan tämä RE2 remake, niin tällä kertaa ei ihan niin uudesta ole kyse, mutta kuitenkin uudemmasta päästä. Eli Resident Evil Revelations 2 Mr. Matskulistin pelaamana. Ootko, Jave, koskaan pelannut näitä Revelations-pelejä? Kaksi kappalettahan niitä on. Joo, mä oon pelannut itse Revelations 1, ja tämähän on tosiaan siis tämmönen, vähän tämmönen spin-off, että edistää kuitenkin, tai kulkee samalla aikajanalla sitten kuitenkin niin kuin tämän varsinaisen pääsarjan kanssa, niin kuin mikä oli siis, niin kuin, mikä sitten kulminoitu aikoinaan siihen Resident Evil 6. Niin tämä sitten kertoo niin kuin tarinoita sieltä välistä. Että ykkösessä pelataan varsinkin Jill Valentinella ja muutamalla muullakin hahmolla. Ja tosiaan kakkosta en ole pelannut. Mielenkiintoista sitten olisi nähdä, että mitä tässä on, koska ei ole itselle niin tuttu peli. Mutta tosiaan ihan mielenkiintoinen tosiaan ja ihan kehuttu, että Resident Evil -faneille semmonen ihan ok, jos niinku tää nelosen tyyli miellyttää. Nelosen ja vitosen tyyli kiinnostaa, niin siihen ihan pätevä hirviö räiskintä kyllä ollut. Ja itse kyllä ihan tykkäsin. Revelations on siitä jännä, että sehän alkoi 3DS-pelisarjana. Totta se muuten, on, nyt kun se sanot on, se on niin, sinänsä niin. Jännä niin kuin, että se on, sitä ei enää muista kauhean moni, kun se on kuitenkin Steamista löytyy. Mutta tosiaan alkuperäinen Revelations oli, ja se oli ihan hyvä kuulemma. Mä en ole sitä itse 3DS-llä pelannut, mutta se oli ihan hausko. Hauska 3DS-peli kuulemma. Joo, ja itsekin, mitä on just Revelations 2. pelikuvaa nähnyt, niin sehän on nimenomaan justiin tähän tuota Resident Evil 4. tämmöiseen niin kuin olan yli räiskyttely sapluunaan tehty. Ja tuota, tässä Revelations 2. niin siinähän siis Claire Redfield tekee paluun. Ja itse asiassa taitaa olla myös Barry Burton, jos on ymmärtänyt oikein, että hauska tavata heitäkin taas pitkän ajan jälkeen. Itsehän on lopettanut Resident Evilien pelaamisen, olikohan Zero oli tota uusin, mitä niin kuin itse pelasin, ja sen koommin en ole pelannut, että sitten enemmänkin ollut tällä niin kuin kattoja puolella, että tarkoituksena on siitäkin sitten sivistyksen aukot jossakin vaiheessa korjata, että kun nyt kun ajattelee, että sitä backlogia on aika paljon, koska nyt justiin tätä nauhoittaessa, niin Resident Evil 8 Village on kovassa pelauksessa, ainakin tuolla Twitchin puolella, että sarja on kyllä kokenut semmoisen renesanssin, että ihan tota, täytyy hattua nostaa Capcomille siitä. Joo, nykyään mennään siellä FPS-meiningeissä ja uudella päähahmolla Ethan Wintersillä. Ehkä me nähdään joskus RE7 ja 8:kin pelimaratonilla, ehkä, en tiedä. Olisi kyllä ihan kiinnostavaa. Mm. Ja itse olen just pistänyt sen merkille, että kun ollaan siihen first personiin menty, niin ainakin mitä on kuullut puheita ihmisiltä, niin se, että ne pelit saa niin kuin ihan semmoisen uuden kauhu tavallaan semmoisen tason siihen sitten lisättyä, ja varsinkin jos VR-lasit on mukana gameissä, että jopa niin paljon, että ei tyypit enää uskalla pelata sitä, kun niin pelottaa. Kyllä.
vielä kasista sen verran, että se on ymmärtääkseni sit vähän niin kuin Resident Evil 4 niin kuin tälle FPS, että se on kuitenkin action-peliksi kaikki sitä sanoo enemmän, että se ei ole enää niin kuin sit kauhupeli, että siinä niin kuin räiskitään ihan kunnolla. Mutta aivan. Siihen palataan sitten ehkä joskus, niin. Kyllä, mennään eteenpäin. Siinä tosiaan sitten yön tota korvilla, niin siinähän on tosiaan sitten taas täyteohjelmana Super Mario Maker 2, jota ei oltu julkaistu vielä viimeisen pelimaratonin aikaan. Muistan kyllä sitten, kun kävin muutama viikko sen, olikohan se kuukausi, mä muistan kuitenkin, kun Mario Maker 2 julkaistiin, niin olin silleen, että ensi pelimaratonissa sitten varmaan tätä pelataan ykkösen sijasta, joka siis oli Wii U:lla. Mutta eipä siinä Mario Maker 2, kun jengi on nukkunut liian vähän, niin se on hyvä sisältö, kannattaa katsoa nopea. Mutta se on aina tommonen hyvä olla tuommoista puskuria siellä yöllä. Et toivottavasti se ei kuitenkaan sitten hirveästi menetä sitä jalansijansa. Mutta koneet käyntiin noin 6.25 aamulla, kun Juusa pistää Crash Team Racing Nitro Fueledin, eli CTR:n niinku remaken käyntiin. Ootko pelannut? Kyllä, aamupiirretyksi. Itse asiassa oon pelannut sekä tota alkuperäistä Crash Team Racingia, siis ihan tunteja ja taas tunteja on sitä alkuperäistä pelannut. Ja pikkusen on kokeillut tätä uusversiotakin, mutta se on kyllä jäänyt ihan tota pintaraapaisun tasolle, mutta oon ymmärtänyt ja on oikeastaan tiedossakin, että tämäkin on kyllä hyvin suosittu niin kuin nopeuspelinä, että siinä on niin kuin aika tämmöiset niin kuin ainutlaatuinen se boostisysteemi ymmärtääkseni, ja sen niin kuin tämmöinen niin kuin haltuunotto, niin se vaatii opettelua, että siitä saa semmoisen niin kuin optimin. Ja itse muistan, että siis silloin kun on ensimmäisiä kertoja joskus pelannut tuota, hieman nuorempana niin sitä alkuperäistä versiota, niin en niin kuin edes tajunnut sitä oikeastaan, mutta silti aika hyvin tuli pärjättyä siinä. Kyllä, ja itsekin on kyllä nimenomaan tätä samaa versiota, Switch-versiota, mitä pelataan, niin on aikoinaan tykitellyt. Olisiko tääkin muuten tullut itse asiassa samana kesänä kuin silloin kun tuli toi Super Mario Maker, vai tuliko tää? Joo, kyllä tää taisi itseasiassa tulla silloin. Tai sitten se tuli vuotta aikaa. Se on varmaan tullut. Nyt on pakko tarkastaa. 2019, kyllä. Se tuli itse asiassa pari viikkoa sen jälkeen. Aivan. 21. päivä. Joo. Kyllä. Joo, mutta niin. Niin joo. Siitä. Niin, tosiaan siitä, että tota samaan aaltoon, niin kuin justiin näette, kun rupesi tulemaan näitä remastereita, oli just tämä tota Crash-trilogia ja sitten tota Spyroot ja tämmöiset näin, niin Crash Team Racing myöskin. Ja oliko niin, että tässä on niin kuin tavallaan yhdistetty sitä Nitro-karttia ja sitä Crash Team Racingia, koska niitähän tuli kaksi niitä Crash-karttinkin peliä. Kolme. Tag Team Racing tuli kanssa. Ai että, mulla on mennyt aivan mutta, alta. Mutta joo, tästä siis löytyy niitä Nitro Kartin kenttiä, mutta se tarina on kuitenkin sama. Adventure Mode, mikä on siinä Pleikka 1 versiossa. Et siinä ei ole sitten niitä uusia kenttiä, mutta onlineista kuitenkin löytyy. Mutta jännityksellä näemme, että millä hahmolla esimerkiksi pelataan. Kyllä. Joo. Crash Team Racingihän sitä alkuperäistä pelattiin, muistaakseni, oliko se 2018 oli joo. Joo, kyllä. Mutta vai nyt 17. Sitten en mä niin. Muista. Joo. Siitä on jo aikaa. Joka tapauksessa niin nyt sitten remasterina päästään pelailemaan. Sitten. Genesis does what Nintendo don't. Aamu. Kyllä, oikein kunnon Mega Drive-blokki, ja siis tuolla Discordissa jo pikkusen pölistiinkin siitä tässä vähän aikaa sitten, kun tämä ilmestyi, tämä ohjelma, niin se, että aamupiirretyt aika nopeasti vaihtuvat väkivaltaan, mutta
Quackshot starring Donald Duck on kuitenkin vielä tämmöistä enempi lapsille sopivaa, kun Cosmo tulee tuota niin pitkän tauon jälkeen pelailemaan tämmöisen ymmärtääkseni aika arvostetun tämmöisen Disney-tasoloikkapelin tuota niin Mega Drivella. Miten tuttu on Jave sulle tämä? Hyvinkin tuttu. Ankka liukuu mahallaan pelihän tää on. Tää on tosi, tosi, tosi hyvä Mega Drive yksinoikeus kyllä, että siitä sitten lähdetään matkustelemaan ympäri maailmaa. Nähdään vähän niin kuin joka paikka. Siinä käydään Egyptissä ja Transsilvaaniassa. No totta kai käydään Transsilvaaniassa. ja niin edelleen. Ei se olisi mikään Ankkalinna-peli ilman. Mielenkiintoinen tasoloikkapeli kuitenkin, kun siinä on sitä kuitenkin vähän semmoista ees taas menemistä jossain määrin kuitenkin, että etsitään avaimia ja tämmöisiä, ja sitten päästäänkin tuolla tonne. Ja ei nyt ihan Metroidvania, mutta kuitenkin vähän sitä kaavaa rikotaan. Siinä sitten... Kyllä. Niin, Aku Ankka-peli. Ja näähän oli justiinsa hauskoja. Nyt kun yleisesti nopeasti sanoi näistä, että näähän oli nämä Segan Disney-pelit, oli tällaisia World of Illusion starring Mickey and Donald, ja sitten Castle of Illusion starring Mickey Mouse. Et ne ei ole niinku Mickey Mouse, Castle of Illusion, vaan ne oli nimenomaan starring pelejä, mitä tuli Mega Drivelle moniakin, ja monet niistä on kyllä pidetty, ja fantasiasta ei tarvitse sen enempää sitten puhua. Terveiset vaan Atomikorpille ja Super Thunder Bladeille sinne, niin. Joo, ei ja muillekin, enempää. Ja muillekin näille Sega-tietäjille. Siitä sitten tosiaan merksiä seuraavaksi. Kukapa Mega Drivella, kukapa muukaan kuin Jaakko, ole hyvä. Kyllä, eli tosiaan Mikkelin Belmont, a.k.a. Joroisten Sonni, a.k.a. Mega Drives sieltä tykittää. Ja aloittaa tämän, voi sanoa, 5 peliä kestävän väkivaltablogin. Ja merksi on siihen ihan hyvä peli alkuun. Kyseessä semmoinen lintuperspektiivistä kuvattu tykittely, jossa pistetään matalaksi jos jonkinlaista sotahärveliä ja tietysti myös sitten jalkamiehiä ihan kunnon lahtausmeininkiä, että itse en ole sitä koskaan pelannut, mutta hieman pelikuvaa nähneenä niin ihan kyllä pitäisi olla viihdyttävää menoa. Itse en ole nähnyt ja tiedän, että olen kuitenkin about paikalla, niin mielenkiinnolla odotan. Ja tämä on aina hyvä, että jos ei tiedä pelistä jotain, niin sitten ei välttämättä tee mieli katsoakaan, koska se on aina vähän, se on kiva niin kuin nähdä jotain, mitä ei ole ikinä ennen nähnyt. Olipas tosi diipisti sanottu, mutta siis kun kuitenkin aika monet pelit on tuttuja. Esimerkiksi siellä on ei nyt sen enempää, mutta siis että toi Toki, mikä on tulossa, niin kyllä mä siitäkin jotain tiedän, mutta Merksistä mä en tiedä mitään. Ja se on kiinnostavaa nyt, että mitä sieltä sitten tulee. Mutta seuraava peli on itselleni oikean tuttu, vai oliko sulla Merksistä vielä jotain? Ei ollut Merksistä mitään, mutta Contra Hardcoreista on, nimittäin me ollaan spiikattu joskus aikaisemminkin tämä peli sisään ohjelmakatsauksessa. Kyseessä tosin oli silloin toi Probotector, eli siis eikö tämä niin, totta, mutta onkin, Eurooppa-alueen versio. Mä mietin, versio. Että tässä on joku deja vu. Kyllä. Joku nimetön saattaa tuntea piston sydämessä. Joo. Mutta niin, tosiaan niin kuin sanoit, että tosiaan pelin, tämähän on ensinnäkin oppitunti, tämä sana corpse, niin sehän on core, eli contra hard core. Mm. Erittäin loogista. Mm. Mutta joo. Että nyt mennään oikeasti HC-kontran pelaamiseen. Kyllä. Kirjaimellisesti. Tämä on tietääkseni... Pelaaja on tosiaan eri kuin silloin oli siinä kohtaa, kun spiikattiin, eli pumppu 86 lähtee kontraa tykittelemään. Kyllä, ja tämähän on tosiaan... Itse sanoisin, että tämä on parempi kuin Contra 3, koska tämä on monipuolisempi. Tämä on myös vähän vaikeampi. Mutta pumppu tietääkseni pelaa japanilaista versiota, jossa saa ottaa osumaa
siinä on, onko siinä kaksi vai kolme HP:ta aina per elämä, niin se, siinä, tää, kun tää, tää tyyli, tää on nyt semmoista Cuphead-tyylistä tykitystä jo, että tää on semmoista niinku spektaakkelia toisensa perään, että tää ei ole semmoista tasoloikkaa yksinkertaisimmillaan ihan hirveästi enää. Niin tässä on tosi vaikea olla, tää on siis tosi vaikea euroja jenkkiversiona sen takia, koska kuolee yhdestä. On se mahdollista, mutta se on vaan tosi paljon vaikeampaa. Ja tässä on myös eri reittejä. Tässä on tosiaan Chase and Surrender -meininki, tämmöiset niinku optiot, että siinä on parissa eri kohdassa peli haarautuu ja pumppu on päättänyt jahdata ja antautua. Ja Sheena näyttäisi olevan, nimi viittaisi siihen, että pelaako pumppu tällä naishahmolla, joka tästä pelistä löytyy. Tästähän löytyy tosiaan, mä en muista, onko se mieshahmo, että onko se jompikumpi, onko se Bill tai Lance. Eli siis nämä, mitkä löytyy alkuperäisistä, nämä alkuperäiset kontraäijät, eli Bill Riser ja Lance Bean. Muistaakseni oli nämä nimet, mutta tosiaan sitten on tämä Sheena, jos on, niin tämä naishahmo, ja sitten on tämmöinen kettu, ei kettu, vaan susi, ja sitten on semmoinen robotti. Vähän Probotectoriin ehkä viitaten. Joo, ja siis sehän justiin onkin, että kun se vähän mitä on nähnyt tästä Contra HC:stä, niin pelikuvaa, niin se on nimenomaan ollut sitten tämä susi siinä. Ja siis se mitä jäi siitä mieleen, niin se on nimenomaan se, että siinä on oikeasti tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin hulluusruuvia vähän niin kuin väännetty isommalle, että se niin kuin tosissaan on sitä spektaakkelia sitten, että ei niin koskaan voi arvata, että mitä seuraavaksi tapahtuu ja mistä nousee joku tota niin tuomion päivän kone, mikä sitten pitää tykittää sitten kivikaudelle siitä, että todella suurella mielenkiinnolla tätä kyllä odotan, että en koko peliä en ole nähnyt koskaan alusta loppuun pelattavan, että kyllä, itse olen nähnyt, mutta en ole tätä samaa tässä just, että mä oon nähnyt eri tämän tarinan tästä, että mä en ole itse tätä läpi ikinä pelannut, että on liian vaikea ollut itselle ja ei ole ehkä ollut mielenkiintoa ikinä istua alas niin pitkäksi aikaa. Mutta tämä on tosi hyvä esimerkki siitä, että miten Konami jakoi näitä taitojaan SNESin ja Mega Driven välillä. Ja tämä on nyt nimenomaan esimerkki siitä, kun tämä ei tullut siis samaan aikaan kuin Contra 3. Tämä tuli muutama vuotta myöhemmin kuitenkin. Niin tässä on kyllä niin kuin sitä Mega Driven parasta. Että tämä kilpailee kyllä niin kuin sitten just graafisesti jo niin kuin pelin niin kuin alustan parhaista titteleistä. Kyllä. Ja Alusta parhaista titteleistä puheen ollen. Niin, siis nämä aasinsillat on meillä. Nämä on niin ihan tämmöinen taitolaji. Ja nämä ei ole suunniteltu. Tämä ei ole käsikirjoitettu ohjelma, voin muuten sanoa sen. Kyllä. Vaikka itse sanonkin, no enhän minä ole se paras tässä, mutta kyllä tämä on monesti. Muun muassa Peten pelit on videollaan sanonut, että Mega Driven paras peli. Elikkä Raivojen kadut. Vai Raivon kadut. Otetaan suusiksi. Streets of Rage 2. Jotain semmoista. Pikemmittä puhetta. Niin. Kyllä. Raivon kadut 2. Loistavaa. Aivan loistavaa. Ja siinä on itse asiassa tiedossa siis co-op-pelailu. Ettie ja kautta Javelin, eli teikäläinen. Ettie ensimmäistä kertaa mukana pelimaratonilla. Ootko haastatellut miestä, että tota niin, niin millä mielellä tota niin, niin tulossa. Hyvällä mielellä. Minähän tosiaan Ettien tästä repäisin mukaan, että lähdetään vähän kanssa tuota tekniikkapuolta kattelemaan. Hän tulee vastaamaan jossain määrin noista äänihommista. Häneltä löytyy sellaista skillsiä. Ja sieltä me tosiaan ihan hyvillä mielin, me tullaan tosiaan Dylykin kanssa sitten autolla ihan sinne ai Ouluseen. Että, road trip. Joo, mikä sen parempaa kuin road trippiä. Ja tosiaan tää on tää Streets of Rage 2 semmonen, että ajattelin, että joku peli nyt niin olisi kahdestaan kiva pelata, ja mikä sen parempi kuin Streets of Rage 2. Tulemme pelaamaan tosiaan Blazeillä, eli Pekka Peltosella. Ja Maxilla, eli tosiaan tämän pelin
tämä naishahmo ja sitten tämä iso bulkki Mike Haggar-kopio, jota ei ykkösestä löydy. Ykkösestähän löytyy Axel, Adam ja Blaze. Tästä löytyy Axel, Blaze, Max ja Skate. Skate on muistaakseni tämän Adamin, onko se pikkuveli? Ehkä joka tapauksessa. Ja tässä pelissä Adam, tämä kyttäkolmikon kolmas tyyppi, on sitten kaapattu pahan Mr. X:n toimesta. Täytyy sanoa, että Streets of Rage 2, niin siinä on justiin tämä, että kun siinä on niin useampi pelihahmo, niin tämä on aika hauska kontrasti just tulee siitä, että on tämä jättityyppi ja sitten on tämä naishahmo siinä sitten pelissä mukana. Että, itse olen Streets of Rage 2 joskus tehtiin tuonne peliringin kanavalle pikkuisen pelailua Streets of Rage 2. Ei koskaan läpi asti päästy, mutta tiedän vähän, että mistä on kyse. Eli tosi timanttinen tämmöinen katutaistelurymistely. Ja niin kuin sanottu, niin ei ole tuulesta temmattu nämä väitökset, että tosiaan kyseessä voisi olla jopa Mega Driven paras peli. Että se on tietysti vähän mistä tykkää, että mutta jos beat'em-appi maistuu, niin ei todellakaan voi mennä kauheasti pieleen tämän pelin kanssa. Ja tästähän taisi tulla nyt itse asiassa ihan vähän aikaa sitten tätä nauhoittaessa Streets of Rage 4. Viime vuonna tuli, joo. Onko oikeassa? Kyllä. Joo, en ole itse pelannut nelosta vielä, että sitä on vähän säästelty, mutta kyllä siihenkin pitää sitten palata. Ja ymmärtääkseni todella hyvä peli kuitenkin kyseessä, että monet Streets of Rage ja muutkin ihmiset niin kuin tykkää tykitellä sitä, että siinä löytyy modernia syvyyttä sitten eri tavalla. Siinä on kombosysteemi esimerkiksi, mikä tekee siitä mielenkiintoisen ja paljon hahmoja. Ja Perintö elää. Streets of Rage 2, erityisesti jos ajatellaan, se on yksi parhaita jatko-osia ikinä millekään videopelille, koska Streets of Rage 1, vaikka se on huono, niin ihan yö ja päivä, niin kuin 1 ja 2. Mä en tiedä, ainut mistä mä voin, no okei, se on ehkä vain yhden biisin takia, koska Streets of Rage 1, se ensimmäisen kentän biisi, se on paras Streets of Rage biisi, mitä on ikinä tehty, mutta kokonaisuutena kyllä 2 on ylivoimaisesti paras. Ja kuten mainittua, niin tulkaa kuuntelemaan parasta musiikkia Mega Drivella, nimittäin Juuso Koshiro. Mielenkiintoista, hauska, kun se oikeasti se nimi sanotaan. Se on Juuso Koshiro, niin sanotaan Juuso. Eli mikä on niin mun nimi. Se on sinänsä aina naurattaa. Aivan. Ja tämä on hänen firmansa tekemä, tämä Ancient-niminen pelifirma, ja tehnyt Segalle. Tämä ei ole ihan niin kuin Segan täysin sisähomma niin sanotusti, vaan Ancient-nimisen firman tekemä. Ja Juuso Koshiro sitä ohjastaa, vaikka musiikin tekijänä niin kuin on firman, että siinä mielessä hyvin mielenkiintoinen ikoni ja tämmöisen ysäri, house, rave, techno musiikin niin kuin tuonut tälle konsolille. Ja kyllä Mega Driven FM-synteesi on kyllä parhaimmillaan. Mutta väkivalta jatkukoon. Onks tää väkivaltainen peli tää seuraava, koska mä en tiedä. On se varmaan vähän. No siis itse asiassa jälleen kerran ihan tätä katsausta varten, niin pelikuvaa tästä Toki Going Ape Spit pelistä. Tosi hyvä toi nimi, siitä mä rakastan. Niin, nimenomaan. Ja siis kyseessähän on siis tämmönen, mä aluksi luulin, että tää on niinku tämmönen smuppi, jossa pelataan apinalla. Mutta siis kyseessä taitaa olla siis tämmönen toimintatasoloikka, vähän niinku kontratyylisesti, että siinä tykitellään jos jonkinlaista luontokappaletta sitten, että mitään tarinaa tästä taustalta niin en tiedä, mutta niin ehkä Kosvo kun lähtee peliä tykittelemään, niin kertoo sitten meille, että mikä tässä, mistä tässä on oikeastaan kyse, että Kosvo on muistaakseni aikaisempina vuosina on ollut alustavasti ilmoittanut tämän kyseisen pelin jo ja nyt sitten päästään sitten tänä vuonna se sitten näkemään lopulta, että minkälaista. Että kyseessä on vähän varmaan tämmöinen niin kuin justiin outo japanilais
outo nimenomaan siis tämmönen hulluttelu, että tota, niitäkin on ollut pelimaratonin aikana muutamia nähty. Ja, niin kuin nyt ja aika monet on ollut Megadrivella. Pingvin Monogatari. Niin, se myös. Ja tämähän, tota, saanko olettaa, että tässä tosiaan niin kuin räitään vihollisten päälle? Nimestä voisin olettaa. Joo, siis apina saa erilaisia niin kuin, syljettäviä juttuja. että sieltä lentää sitten milloin mitäkin sieltä suusta, että kaikkea en varmasti kerinny nähdä siinä tuota siinä pienessä silmäyksessä minkä otin sitten tästä pelistä tuossa vähän ennen katsausta, että jätetään siitäkin vähän sitten tuota nähtävää. Ja itse asiassa se seuraava peli, mikä meillä on tässä, niin on kanssa jäänyt aika pimentoon, että ihan muutamia pätkiä on nähnyt, siis Paprium Mega Drivelle. Oliko jopa, että se on siis tässä ihan, ettei viime vuonna ole julkaistu Mega Drivelle ihan uusi peli. Jouluna näitä peli vasta alettiin lähettää mun mielestä. Jos mä en ihan... Niinkö se oli? Kyllä. Eli, ja tämähän... eli aivan uunituore. Kyllä, ja tämähän on, jos haluatte nauraa ja itkeä, niin lukekaa Papriumin kehityshistoria. Se on erittäin surullinen ja myös samaan aikaan naurettava. Mutta on erittäin hyvä, että kuitenkin Mega Drives, kun saapuu pelaamaan, että hän on ihme, että hän lopulta edes sai tämän pelin. Ja tämähän on nyt tosiaan siis uusi peli Mega Drivelle julkaistu nyt. Ja tämä on siitä nyt ainutlaatuinen tilaisuus, että tätä ei voi emulaattoreilla esimerkiksi pelata, koska tästä löytyy niin paljon semmoista kustomoitua siru-arkkitehtuuria, mitä ei mikään emulaattori Mega Drivella ymmärrä. Joten nyt, jos ette YouTubesta siis katso, niin nyt pääsette näkemään sitten, että mistä tämä Paprium on tehty. Ja tämähän on siis käytännössä, tämä oli Streets of Rage 4 ennen kuin Streets of Rage 4 tuli. Ja kukapa olisi uskonut, että Streets of Rage 4 tuli ennen kuin Paprium, koska Paprium julkistettiin 2014 muistaakseni. Ja se piti tulla. No, ei puhuta siitä. Niin, kyllä. Niin tosiaan sitä että tuota, niin kun on puhuttu näistä niin kun Kickstarter-peleistä jo tuossa niin kun Ritual of the Nightin kohdalla, niin se, että ne tosiaan voi olla yllättävän kauan siellä limbossa ennen kuin ne sieltä sitten pois pääsee, ja siinä vaiheessa voi olla, että se hype on jo vähän, ja momentti on menetetty, että tuota, mutta hyvästä pelistä ilmeisesti kyse kuitenkin on. Kyllä vain, ja sitten justiinsa, kuten sanottu, niin tämmönen mätkintäpeli, ja rikkoo kyllä aika lailla Mega Driven rajoja hyvin paljon, että itsekin ihan mielenkiinnolla näen nyt, en ole hirveästi YouTubestakaan halunnut katsella. Mielellään pelaisin itse, mutta se ei ole valitettavasti mahdollista, niin sitten pitää nyt tyytyä katsomaan, että minkälainen tekele on nytten kyseessä. Ja en tiedä, voiko sanoa, että rajoja rikkova peli, mutta tuota, niin ainakin muutamankin pankin räjäyttänyt myöhemmin sitten, tuota, niin, ja itse asiassa jo ensimmäisestä pelistä lähtien Pokemon-sarja, maailman arvokkain franchise tällä hetkellä niin kuin koko maapallolla, saa ensi esiintymisensä, kun Makia Kinnas lähtee ensimmäistä kertaa pelimaratonissa pelailemaan alkuperäistä Pokemon Rediä. Ja tämä kyllä kiinnostaa tosi paljon, koska siis tuota peliaikaa on varattu tuommoinen 2,5 tuntia, ja ymmärtääkseni tämä peli, niin onkohan nämä VR-ajat, niin ne on justiin jotain siinä 2 tunnin luokkaa. Että, tunti 4-5 nykyään. Aika haipakka. Mutta se on aika pitkälle, se on viety niin pitkälle vaan, että 2 tuntia on niin kuin jo tosi hyvä, ja 2,5 tuntia on maratonissa hyvä. Kyllä, eli siinähän on niin kuin näissä VR-ajoissa, niin siinä varmasti on aika paljon myös RNG:tä mukana, koska sehän on ihan täysin tuurista kiinni, että saatko sä sitä, onko se nyt sitten
onko se Nidoranko on se pääpokemoni, jota nykyään käytetään tuossa? Kyllä vain, että Redin etuhan on se, että tämmöistä Uros Nidorania löytää helpommin pelin alusta, ja jos Makiakinnas manipuloi sen, niin sit voi saada helpommin vielä hyvän Nidoranin. Mielenkiinnolla jäädään odottamaan, että tuleeko manipulaatioita, mutta Nidokingi on kingi, ei siitä sen enempää. Kyllä. Että se kyllä pistää peli kyllä pakettiin aika tehokkaasti. Mm, sehän on tunnettua, jos on yhtään näitä Pokemon pelejä seuraillut, niin se, että tämä ensimmäinen sukupolvi, niin sehän on aika rikki monella lailla. Että tuota, esimerkiksi justiin tämä, onko se nyt sitten vanhan suomennoksen mukaan medio Pokemon, eli psyykkiset Pokemonit, niin oli aika tehokkaita, ellei OP jopa, ja sitten nämä kaikki statsit, niin ne ei ehkä ihan mene niin kuin on tarkoitettu niiden menevän, että niitä pystyy aika hyvin sitten hyväksi käyttää näissä myöskin, että kyllä vain, ja merkittävähän on tosiaan justiinsa se, että kun ajatellaan, että Nidokingin saa ennen kuin menee toiselle salille, eli tähän Cerulean Cityn Mistiä vastaan, niin siinä vaiheessa on jo kolmannen tason Pokemon, niin se on aika, kyllä, aika kovaa paukutusta siinä vaiheessa. Mutta toki tässä on edelleen silti tosi paljon vaaraa, että eihän tämä liian helpoksi muutu siinä mielessä. Pikemminkin se tekee siitä vaan vähän mahdollisempaa. Mutta et muutenhan sitten Bluessahan pelattaisi Squirtlella sitten. Mm, kyllä. Ja siis sehän on ylipäätänsäkin mikä tahansa Pokemon-peli niin kun mennä yhdellä Pokemonilla pelkästään lävitte, ja varsinkin näin nopeasti, niin sehän on suoritus. Itse olen seurannut pitkään tämmöisen YouTube-käyttäjän kuin MadDryBredin tämmöisiä niin kuin solo-Pokemon-pelailuja, ja niissä toki käytetään sitä aikaa ihan eri lailla, koska ne pelataan yleensä aina semmoisella heikolla Pokemonilla. Mutta sekin on hauska, mitä niitä niin sanottuja heikkojen Pokemonien haasteitakin jengi tekee, niin ei niissäkään, ei ne hirveän paljon lisää, mutta se on vaan se, että kun pitää olla mahdollisimman nopein, tai halutaan olla mahdollisimman nopein, niin silloin pitää ottaa se optimein, ja tässä tapauksessa se on tosiaan ekassa pelissä Nidokingi, ihan pelin alusta alkaen. Ja tosiaan, mielenkiinnolla odotan, tervetuloa Makiakinnas ensimmäistä kertaa. Tosiaan, tämähän pelataan varmaan sitten Super Game Boylla, mikä on aivan loistava Super Nintendon lisälaite. Ja Super Nintendohan tästä eteenpäin pelataan lisää, kun sinä pelaat ensimmäistä kertaa tässä maratonissa. Ahti nostajaa, eli ActRaiseria. Juuri näin. Ja siis ActRaiser, niin kuin niin moni muukin maratonipeli, mitä on tässä vuosien varrella pelannut, niin on näitä lapsuuden pelejä. Että taisi olla toiseksi viimeinen Super Nintendo-peli, minkä koskaan sitten lapsuudessa sain. On aina ollut jotenkin kiehtova ylipäätänsä tämä ActRaiserin tämä peli. Muoto ylipäätänsä, eli siis tosiaan kirjaimellinen jumalapeli, jossa pääsee sitten kaitsemaan sitten ihmiskuntaa tommosen niin kuin hirviöitten valtaaman maan tuhkasta sitten ylöspäin. Ja pelissähän on siis toiminta-osioita, jossa on tämmöistä niin kuin sivulle vierivää toimintatasoloikkaa, ja sitten on nämä rakennusvaiheet, missä sitten näitä kaupunkeja luodaan ja sitten kehitetään. Ja kategoria on any prosentti, eli siis mahdollisimman nopeasti vaan kaikki nämä toiminta- ja sim-osuudet lävitte. Ja nyt kun on sitä treenaillut, niin täytyy sanoa, että siinä on yllättävän paljon tekniikkaa siinä näissä sim-osioissakin, kun ajattelin, että nehän on vaan semmoista odottelua, että tulee niitä ihmisiä siellä ja johdatetaan ne sinne hirviöitten pesäpaikoille, mutta siinä on yllättävän paljon kaikkia pieniä jippoja, mitä voi tehdä, että niistä sitten enemmän, kun päästään tätä peliä pelaamaan. Ja sitten taas, mitä niihin toimintaosuuksiin tulee, niin ne jännittää siinä mielessä, että ne perustuu ihan täysin
damage boosteihin, eli siis kävellään vihollisten lävitte. Ja siinä sitten tuota voi olla, että jos ei ole tarkkana, niin helat loppuu liian aikaisin. Että. Kyseessähän on tosiaan jenkkiversio, joka on helponnettu. Sitten jos vertaa esimerkiksi Eurooppa-versioon, niin se on huomattavasti vaikeampi. Että siinä mielessä meillä on tässä käsillä onneksi vähän semmoinen niin kuin armollisempi seikkailu. Mutta tuota niin, siitä tosiaan enemmän seuraavalla kerralla pelimaratonissa 2021. Kyllä vaan. Ja sitten mennään taas ape, niin sanotusti ape shit, eli Donkey Kong Country 1, että kohta tänä vuonna sitten tosiaan sinetöidään tämä Donkey Kong Country -trilogia ihmisten mieleen pelimaratonilla, kun pelataan tällä kertaa 1 ja 3. Ja ensin tosiaan se 1, eli metalliholisti pelaa Warbless 101%. Kyllä, mehän ollaan siis tämä aikaisemminkin spiikattu sisään, nimittäin tosiaan 2019 alun perin oli metalliholistin tarkoitus tämä peli jo pelata, mutta oli estynyt tulemaan, niin nyt sitten 101%, eli kaikki salarit ja kaikki tota niin, en ihan tarkkaan muista, että kuuluuko 101%, pitääkö käydä muille apina perheen jäsenille juttelemassa, vai onko se pelkästään nämä, että kentät läpi ja bonukset läpi. Mutta se selviää. Että, näin ainakin se selviää, että sitä myös ihan mielenkiinnolla odottelen. Donkey Kong Country 1 ei ole vielä kertaakaan nähty tosiaan pelimaratonilla, mutta nyt on sen aika sitten. Sen sijaan seuraava peli, eli Mega Man X2, jonka Kippe TV tulee meille pelaamaan, niin se on nähty aikaisemminkin pelimaratonilla. Kyllä, siis oon kattonut muutaman kerran sitä meikäläisen ja Kippen sitä kaksintaistelua vuodelta 2018, niin täytyy kyllä sanoa, että siis siinä aina vaan syke meinaa nousta, kun katsoo sitä meininkiä, että en todella tiedä, että miten tota koskaan sitä peliä opin niin nopeasti pelaamaan, koska siis se on todella tekninen ja voi sanoa jopa, että vaikea peli, niin kuin ihan itsessänsäkin, että puhumattakaan sitten siitä speedrunnauksesta, että hattua nostan Kippelle, että hän palaa tämän pelin pariin, ja tätähän peliä ei oikeastaan speedrunata muuta kuin sitä eniprosenttia, koska sehän on käytännössä melkein 100%, että välipossit jätetään vaan välistä. Että sama rautti, mitä silloin juoksukilpailussamme oli, niin tullaan näkemään tänäkin vuonna, jos ei jotakin viime hetken muutoksia tapahdu. Että Kippehän on omalla Twitch-kanavalla tätä aika ahkerasti treenaillut tässä nyt tätä nauhoittaessa tässä keväällä, niin on ollut hauska seurata sitä, että miehellä on vielä taito tallella, että saa nähdä, että onko jotakin uusia skippejä sitten opeteltu viime näkemän, että pitääkö alkaa huolestumaan niin sanotusti. Se voi olla. Meillähän oli tota siis alun perin, kun suunniteltiin 2020 pelimaratonia, niin oli tarkoitus ottaa tämmönen Mega Man X 1-3 tämmönen viesti speedrun kisa, mutta tota, valitettavasti sitä emme ikinä saaneet. Ehkä jonain päivänä. Ehkä ensi vuonna. Ehkä. Sehän on tota, nyt kun reisseistä puhutaan, niin toinen reissi, mikä piti olla 2020 pelimaratonissa, niin oli meikäläisen ja Kilo 8788 pelaajan kanssa siis kilpajuoksu Donkey Kong Country 3:sta. Ja nyt tällä kertaa sitten meikäläinen pelaa sen soolona Warbless-kategoriassa. Ja
Donkey Kong Country 3, siitä ollaan myös spiikattu silloin edellis pelimaratonin katsauksessa. Ei meidän tarvitse tehdä mitään, menkää katsomaan se, että... Niin, aivan. Paitsi, että silloin oli eniprosentti ja nyt on warpless, eli niitä warppitynnyreitä kahdesta ekasta maailmasta ei oteta ollenkaan. Ja siinä on kyllä, justiin siinä katsauksessa, niin kun puhutaan näistä Donkey Kong Countryn tematiikoista ja muista tämmöisistä, näin niin kuin jälkeenpäin, kun olen nyt yrittänyt tätä kolmosta sitten niin kuin speedrunailla ja näin, niin olen ehkä kallistunut justiin vähän samalle mielen laadulle teikäläisen kanssa siitä, että tämä kolmonen niin kuin, pelillisesti niin jää kyllä niin kuin, ainakin kakkosesta, että en tiedä ykkösestä, mutta niin tässä on tosi paljon ehkä tämmöisiä niin kuin, joko autoscroller-kenttiä tai jotain semmoisia, missä niin kuin, tavallaan joutuu odottelemaan sitä niin kuin, kentän niin kuin, etenemistä. Että siinä mielessä myös niin kuin speedrun-pelinä pikkusen kehnompi, mitä Donkey Kong Country 2, mutta siitä huolimatta, vaikka muutaman peliohjaimen melkein on pureskellut tätä treenatessa, niin ihan kyllä voi sanoa, että on tämä kuitenkin sitä taattua rarelaatua. Kyllä, että se, saa nähdä minkälaiseen niin eikö se just, että se, että tunnelmaltaan mä tykkään siis eniten tästä kolmosesta, koska tää on tämmönen havumetsäinen suomalaiseen makuun vähän ehkä tää peli muuten, mutta sit just, että pelillisesti kyllä sarjan heikoin valitettavasti. Mutta sepä sitten, että päästään fiilistelemään. Kyllä, ja siis nimenomaan se, että mitä kaikkia kerkeen siihen oppia tommosia niin kuin skippejä, koska siinähän on muutama skippi, ja aion nyt täten luvata, että yksi oven läpiskippi ja sitten yksi bossiskippi tullaan tekemään tässä DKC3:ssa sitten, kun päästään ihan oikeasti pelaamaan. Mutta katsotaan, että jätetäänkö norsu ottamatta jossakin kohtaa. Sitä en ole vielä onnistunut ihan täydellisesti oppimaan, mutta jotakin skippejä kuitenkin on tiedossa. Ja skippaamisesta, tai oikeastaan hyppelystä puheen ollen. No niin, there's a smoking hot babe at the top of the tower. Kyllä. Voi sanoa, että tämä Jump King-peli, jota siis Plankki lähtee Pleikka nelosella pelaamaan. Mä muuten luulin, että tämä olisi ollut Peten peli alun perin. Se oli siellä, ei näkynyt pelaajaa koska... siellä alkuperäisellä listalla, niin mä luulin, että tämä olisi ollut Pete, mutta ei. Kyllä, koska Petehän on, hänellähän on viharakkaussuhde Jump King-peliin, mutta ilmeisesti aika monella muullakin on tämmöinen samanlainen tullut, koska kyseessähän on hyvin tämmöinen, niin kuin, voisiko sanoa, että tämmöinen niin kuin, jopa vähän inhottava peli siinä mielessä, että tosiaan teet virheen, niin sä maksat siitä todella raskaasti niin kuin parhaassa tapauksessa. Pelin tarina lienee siis se, että tämmönen hyppykuningas yrittää päästä siis tornin huipulle tämmöstä niin kuin kuumaa babyä hakemaan, ja siinä on todella pitkä hyppykimara ennen sitä. Ja tämän pelin fysiikat niin sekä ihastuttaa että vihastuttaa, koska tosiaan hyppynappia tietyn aikaa painamalla, niin kunkku hyppii sitten aina pidemmälle ja pidemmälle. Ja siinä on todella helppo se ajoitus siinä napin painalluksessa ryssiä, ja näin ollen sitten kunkku tipahtaa pahimmassa tapauksessa justiin niin kuin useita osioita alaspäin. Ja tässä on varattu 20 minuuttia peliaikaa, niin se, että kun useilla pelaajilla menee monia tunteja, joskus jopa yli niin kuin, tai kaksinumeroisia tuntilukuja tämän pelin läpäisemiseen, niin täytyy sanoa kyllä, että ihan niin kuin ihaillen ja jännityksellä odotan, että mitä sieltä Plankki saa, miten saa pelin vedettyä. Että en tiedä, ootko Jave itse kokeillut koskaan tätä
Jump King-peliä? En. Vielä. Et meikäläiselle tuli aika semmoset, niin kun, onko se tää just tää Get Overit-peli, niin tuli vähän mieleen siitä, että kun siinäkin yritetään kiivetä ylöspäin ja erittäin helppo tippua. Kontrollit ei ehkä ole ihan yhtä vaikeet tässä Jump Kingissä, mutta voi olla, että lähentelee tuota niin ainakin niin kuin tämmöisessä kun sisäistämisessä vähän niin kuin myös sitä peliä. Kyllä, ja sitä peliä olen kokeillut, että tämmöinen kärsimysnäytelmä kiipeämiseen liittyen on kyllä tuttu. Kyllä, ja siinä on varmasti niin kuin justiin tämä tämmöinen niin kuin itsensä voittamisen fiilis on kyllä varmasti aika kova sitten, kun vaan niin kuin on tarpeeksi monta kertaa hakannut päätä seinään, että se on ilmeisestikin sitten tämän pelin niin kuin ladattava lisäsisältö sitten niin nostaa sitä rimaa ihan vielä niin kuin huomattavasti enemmän, että siinä saattaa olla mielenterveyskoetuksella, jos sitä lähtee pelaamaan, että en ole tätä alkuperäistäkään niin uskaltanut ottaa pelaukseen vielä, mutta saa nähdä, onko sen aika joskus. mutta siinä rupeaa pikkuhiljaa, siirrytään lauantai-päivän prime timein loppuhuipennuksiin, kun Anssi Kett lähtee pelaamaan joidenkin mielestä yhtä maailman parhaista peleistä, eli Brothers A Tale of Two Sons. Onko Jave sulle tuttu peli? Ei oo. Onko ehkä... Nimikin on jotenkin tommonen vähän hämäävä, mutta kyllä mulla on pieni aavistus, että mä kyllä tiedän tämän pelin siis, mutta en oo hirveästi kyllä nähnyt mitään tästä näin. Joo, siis kyseessähän on tämmönen peli, jossa kaksi veljestä lähtee hakemaan lääkettä elämän puusta sairaalle isälleen, ja täytyy kyllä sanoa, että se, joka kuivin silmin tästä pelistä selviää, niin se on kyllä, täytyy sanoa, että kova kuin kivi. Nimittäin kyseessä on kyllä tunteita herättävä matka. Täytyy sanoa, että saa nähdä, minkälaiset tunnelmat sitten tämän pelin aikana on pelimaratonissa, mutta kuitenkin nenäliinavaroitus voi antaa tässä vaiheessa, sen enempää spoilaamatta. Mutta siis hienoin juttu mielestäni tuon niin kun tunnelman lisäksi tuossa pelissä on se, että siinä ohjataan niin kun, peliohjaimen toisella tatilla ohjataan toista poikaa ja toisella tatilla toista poikaa. Ja hyvin tämmönen niin kun Team Iiko tyylinen tunnelma tosiaan on tämmönen hieman surumielinen, että kaikki, jotka Shadow of the Colossuksesta ja Iiko-pelistä tykkäävät, niin varmasti jotakin tämmöistä niin kuin henkistä perintöä tässä jotenkin on mukana. Mutta ei siitä sen enempää kannata yhtään spoilata itseään, jos ei tätä ole kokenut, niin muuta kuin sitten pelimaratonissa ruudun ääreen. Se on semmoinen parituntinen koko illan elämys. Ja sen jälkeen päästäänkin taas näihin peljättävien pelien äärelle. Ja Resident Evil remake Japatus pelaa. Ymmärtääkseni myös teikäläinen on joskus tätä ihan tämmöisenä niin kuin nopeuspelinä pelannut, tätä alkuperäisen Resident Evilin remakeä. Kyllä. Ehdottomasti. Taitaa Japatus pelata eri hahmolla. Itse pelasin aika paljon vaan Jill Valentinella, mutta Japatus taitaa pelata Chris Redfieldillä. Ja kyseessä ilmeisesti näiden tietojen mukaan on No Item Box -runi, mikä on ihan mielenkiintoinen haaste kyllä, että ei saa laittaa tavaraa varastoon ollenkaan. Kyllä. Ja Japatushan on tässä vuoden mittaan niin tätä peliä kyllä kovasti treenaillut ja on sanonut sitä, että tosiaan aika pienestäkin virheestä voi olla ihan niin kuin koko runi sitten historiaa, että siinä saa sitten olla kynsiä pureskelemassa, kun yritetään sieltä sitten pelastautua kartanosta, ja
Itse on Resident Evil 1 remakeä pelannut, se taisi olla justiin edellinen peli ennen sitä viimeistä Zeroa, jonka Resident Evil-sarjasta pelasin, niin sillä ekalla pelikerralla en ole ehkä oikein osannut arvostaa sitä, että kuinka hyvin tämä oli tehty, tämä uusinta versio tästä alkuperäisestä, koska odotin niin, että tämä olisi niin kuin enemmän niin kuin se alkuperäinen. Toki siinä oli samat paikat ja näin, mutta siinä oli näin jälkeenpäin sitten, kun on ajatellut, niin tosi hyvällä maulla leikitty myös sitten ihmisten nostalgialla, että se, että ei tapahdukaan välttämättä samoja asioita ja sitten on uusia juttuja lisätty sinne väliin, niin kuin nyt esimerkiksi nämä Crimson Head zombit ja näin edespäin. Tämähän on sarjassamme maailman parhaat pelit kyllä, ja jos ainakin remakeista puhutaan, niin maailman paras remake kyllä omasta mielestäni. Eikä ole nyt aika yleinen tommonen mielipide ehkä, mutta kyllähän tämä on aivan huikea. Alun perin oli tosiaan GameCube yksin oikeus, tuli sitten, tämä oli tämä remasteri, mikä alun perin tuli Pleikka 3:lla ja Xbox 360:llä Japanissa, niin myöhemmin sitten levisi. Onneksi sai tosi tosi laajan julkaisun, tuli Steamiin ja joka paikkaan. Ja tämähän edustaa vielä tätä niin sanottua vanhan koulun Resident Evilia, että ei olla päästy siihen tämmöiseen niin kuin third person ammuskeluun, vaan staattiset kuvakulmat ja sitten en tiedä, onko tankkikontrollit mukana. On tässä on vähän semmoista hybridiä, että tästä löytyy myös semmoinen, että analogitikulla pystyy niin kuin vapaasti sitten pelaamaan. Et sitä käytetään aika paljon niin kuin yleensä speedruneissa ja tämmöisissä kuitenkin, että täysin tankkikontrolleilla harva enää pelaa. Mutta se helpottaa, se lähinnä semmoista hybridiä sitten. Ihan kyllä voi sanoa, että Japatus edellisessä maratonissa pelasi Resident Evil 4 ja ammattitaidolla loppuun, niin nyt sitten alkuperäisen remake sitten tänä vuonna. Ja sen jälkeen sitten päästäänkin tähän kakkosyön niin sanottuun bufferipelailuun, eli tämmöinen niin kuin modernin partipelin juhlaa. Fall Guys PS4:lla ja kaikki pelaavat. Ja en oo siis kertaakaan pelannut Fall Guysia, mutta siinäkin jälleen kerran niin oli täytynyt sivistää ittiänsä sen verran, että tietää mistä on kyse, eli tämmönen niinku joka miehen kilpatasoloikka taitaa olla kyseessä. Se on jo, tulee mieleen nää kaiken maailman, mitä nää on, nää ihme Ninja-ohjelmat, missä on näitä tämmösiä esteratoja ja sun muita. Niin tosiaan Vibe tässä out. Niinku po- Niin, nämä wipeoutit muut, että tässä on niin kuin kierroksittain edetään ja jengiä putoaa, kuten nimestäkin voi päätellä. Ja tosiaan ihan mielenkiintoinen tekele kyllä, että päästään sitten katsomaan, että pääsisikö joku jopa kruunulle yöllä. Aivan. Ja siis se nimenomaan tämä niin kuin, moninpeli-aspekti tässä on niin kuin saanut tämän pelin varmasti lentoon, että kun on niin kuin ollut tämmöinen kausi pelimaailmassa, missä on ollut tämmöinen niin kuin justiin nämä Battle Royalit on nostanut päätään ihan niin kuin tämmöisiksi suosituimmiksi pelimuodoiksi jopa, niin Fall Guys, sitä voisi ehkä justiin vähän luonnehtia, että siinä on niin kuin vähän tämmöistä Battle Royale-meininkiä myös sitten mukana, että tosi moni aloittaa, mutta sitten lopuksi yksi siellä seisoo voittajana. Että voi hyvinkin olla, että kun on tosiaan toinen yö menossa ja ihmiset vähällä unella ollut, niin en tiedä minkälaiset psykoosit sieltä irtoaa sitten tämän parissa, mutta sitä varmasti saa odottaa innolla. Tahtoa viihdettä tarjolla kyllä. Kyllä. Ja Fall Guysin jälkeen rupeaakin sitten tämä sunnuntai-aamu sarastamaan, ja totta kai aamupiirretyt sieltäkin sitten löytyy, kun Dangojäpä kaivaa ilmeisestikin GameCuben Game Boy Playerillä pelaa Game Boy Colorin Bob the Builder Fix It Fun, eli siis puuhapete-peli. Ja siis tästäkin ihan
tätä katsausta varten niin katsoin pikkusen pelikuvaa ja siinä on tämmösiä niin kuin minipelejä, joilla sitten autetaan näitä puuhapeten eri työvälinekavereita, kuten betonimyllyä ja tuota niin mitä näitä nyt kaikkia on. Vaikka periaatteessa meikäläisen varmaan pitäisi tietää, kun omistan tämmöisen niin kuin kohderyhmään kuuluvan lapsosen täällä, mutta meillä ei koskaan ole toi, nyt kun tyttölapsesta puhutaan, niin vaikka ei saisi ehkä näin stereotypisoida, mutta häntä ei oikein ole toi puuhapete koskaan kiinnostanut, vaikka joskus sivusilmällä on kattonutkin, niin en siitä sen enempää osaa sanoa, mutta aivan varmasti tulossa kaikille sopivaa tuota pelimaraton sisältöä Bob the Builderin mukana. Ja sen jälkeen sitten siirrytäänkin hetkeksi aikaa taas Super Nintendon pariin, kun Juusa pelaa Adventures of Yogi Bear. Ootko koskaan, Jave, tätä pelannut? Mä oon nähnyt tän jollain huonoimmat pelit listalla, että se on ehkä ainut jo hyvä tapa tutustua tähän peliin, mutta kyllä. Siis tämähän on siis ymmärtääkseni aluksikin on hieman itseään toistava peli, mutta yllätyksekseni mitä katsoin, niin tämä on myös ihan todella nopeatempoinen peli. Ainakin jos sitä pelataan tällä niin kuin nopeuspelinä, että ei nyt aivan Sonic nopea, mutta joka tapauksessa siis hyviä tämmöisiä niin kuin reaktiotaitoja tarvitaan, että kun mennään kovaa vauhtia eteenpäin ja siellä sitten esteitä tulee matkan varrella, kun Yogi Bear siellä sitten kerää kelloja ja sitten raidaa eväsretkeläisten eväskoreja. Että siinä on varattu semmonen vajaa tunteroinen sitten pelin läpäisyyn. Any prosentti, no dream times on kategoria, että mielenkiinnolla jään odottamaan, että mitä sieltä tulee, että sen enempää en oo siihen tutustunut kuin tämän ihan pikkusen pelikuvan kurkkauksen. Kun sitten taas, jos ajatellaan tätä seuraavaa peliä, kun alkaa loppu häämöttämään Nessi-blogin parissa, Chip and Dale Rescue Rangers, alkuperäinen Cadminin eniprosenttipelaus, niin voi sanoa, että tämän niin kuin itselleni tutumpaa peliä saa oikeastaan kissojen ja koirien kanssa hakea. Ja varmasti moni muu pystyy sanoa samaa. Kyllä, eli kyseessähän on NES-klassikko Chip and Dale Rescue Rangers. Aivan loistava kooppipeli, jota Cadmin nyt haluaa kuitenkin pelata yksin. Ja siis tämähän on nimenomaan tätä Capcomin NES-Disney-pelien kulta-aikaa, että hyvin tämmönen uniikki konsepti justiin noitten laatikoitten ja välillä sitten just pelikaverinkin heittelemisineen, että kyllä, ja tää ei kauhean pitkä peli ole, että parissa kymmenessä minuutissa ollaan päästy jo seuraavaan peliin. Kyllä. Jos on seuraavaa peliä, eli siis tosiaan kun teikäläinen Rygaria lähtee pelaamaan, niin tuo kappale on kyllä varmasti jäänyt mieleen. Kyllä. Mistä lähtien oot Rygaria tykitellyt? Rygarihan on mulle ihan lapsuuden peli. Että se oli sellainen, missä itse ei päässyt mihinkään, mutta sitten kun mulla on hirveän paljon serkkuja ja kaikilla oli Nessi, niin ne oli vaan vanhempia, niin niiden pelaamista on kattonut vierestä, kun Rygaria pelataan suht pitkälle. Niin kyllä tää on jäänyt niin elävästi mieleen. Et jos nyt sitten nimenomaan tämän Eddien kanssa viime vuonna otettiin tällainen päivä, että hei, nyt pelataan Rygar läpi niin ilman
niin kuin piirretään karttaa ja tälleen, että pysytään perässä. Niin ai että, mikä kokemus siis. Tää on tosi hyvä peli mun mielestä. Siis tosi ongelmallinen myös, niin kuin, että tää on tosi tönkkö välillä. Mutta tässä on niin kuin sitä sielua, jos näin voi sanoa. Että tosi, ja seikkailu isolla S:llä. Se on tosi miellyttävää, ja tosiaan niin sanottu 80% no wrong warp. Mulla on molemmat pelit no wrong warpeja, nyt kun asiaa ajattelen, nämä mun omat pelit. Tässäkin nähdään tarina aika suoraviivaisesti, että kaikki tehdään mitä on välttämätöntä pelin läpäisyksi. Mm. Kyllä. Rygarista on omat kokemukset on nimenomaan justiin tätä, että jossakin lapsuudessa pelannut ja ei päässyt mihinkään. Että en tiedä, että onko se alku jotenkin kryptinen tai ylipäätänsä se niin kuin pelimekaniikka jotenkin kryptinen vai tota niin pistetäänkö lapsuuden piikkiin, mutta niin ainakin se tuntui siltä, että siinä oli tämmöisiä juttuja, mitä piti ottaa sitten niin kuin, mitkä ei välttämättä ollut semmoisia niin kuin ihan intuitiivisia juttuja, että joo, eihän se ihan kaikista selkein sinänsä ole alusta alkaen, varsinkin jos ei englantia osaa, edes niitä pieniä vinkkejä varten. Ja sitten tietenkin kanssa, että onhan se maailma on vähän aluksi, kun se on aika avoin kuitenkin sit siitä heti alusta lähtien, niin se vähän hämää kyllä. Mm. Mutta nyttenpähän näet sitten. Ai että. Että mihin rykärissä voisi mennä ensimmäisenä. Kyllä. Mutta se on joo. Mutta ja siinä mielessä just vielä, että heti ensimmäiseen paikkaan, kun Rygarissa mennään ensimmäisen bossin luokse, niin siinä ohitetaan heti pelin viimeinen paikka. Et se on siinä mielessä mielenkiintoinen, niin kuin se, että miten sekin maailma rakentuu ja punoutuu yhteen. Aivan. Kyllä. Siinäkin mielessä suurista hieman Dark Soulsia. Suurista seikkailuista toiseen. Niin, kyllä. Kyllä, niin suurista seikkailuista toiseen, eli Jume Gojo, Doki Doki Panic, mutta ei, eli tosiaan Super Mario Bros. 2, ainakin mä nyt oletan, että kyseessä on tämä Super Mario Bros. 2, eikä niin sanottu Lost Levels, koska sekin on tällä nimellä Japanissa julkaistu, eli Super Mario Bros. 2 tosiaan niin sanottu USA-versio, missä myöskin on neljä valittavaa hahmoa, ja niin, neljä valittavaa hahmoa on nyt varmaan tämän maratonin tämmöinen vallitseva teema kyllä ollut nyt. Juuri näin. Että on kyllä. Warpless-kategoriaa. Ja Warpless lähtee, ja No Prong Warpitkin on niin kuin isosti, kyllä, isosti esillä. Tänä vuonna ei harppailla. Ei harppailla. Tosiaan Warplessi, kun on kyseessä, niin siihen vajaa tunti menee. Eikä ihme, monta maailmaa kuitenkin löytyy, ja kentätkin on vähän pidempiä kuin esimerkiksi Mario 1. Mm. Kyllä, ja tosiaan menee hyvän aikaa, jos ei ole Cool Kid, koska tämä ruotsalainen speedrunneri, niin hänhän on siis ihan tässä niin kuin lähiaikoina niin kuin pelannut aivan täysin puhki tämän Super Mario Bros. 2, ja siihen on kehitetty niin ihmeellisiä kaikkia stratseja, että niin kuin tämmöinen tavallinen tallaaja ei niin kuin voi kuin ihmetellä sitä silmät tuota niin ymmyrkäisinä, että mitä se mies on tälle pelille tehnyt, että se minkä oma kokemukseni Super Mario Bros. 2 oli se, että pelasin sitä silloin, toki lapsuudessa on paljon pelannut, mutta edellinen kokemus taitaa olla pelimaratonilta 2015, ja siinä taisi mennä yli 2 tuntia, että se mentiin Warplessina läpi, että täytyy sanoa, että hieno suoritus kyllä Metalliholistilta, kun tämän tuntiin vetää, että mutta niin, ehkä sanoisinko näin, että vähän semmoinen niin kuin aliarvostettu Mario just sen takia, koska ei ehkä sillä lailla niin kuin omaa tämmöisiä niin kuin Mario-standardeja, mihinkä on nykyään totuttu, että vähän semmoinen omanlaisensa peli, vaikka tosiaan niin kuin eräs käyttäjä tuota, niin Pelimaraton 2015 chatissa sanoi, että kuolemaani asti SMB2 on Mario-peli, eikä Doki Doki Panic, mutta asiasta voi olla montaa mieltä. No, olennaista on kuitenkin se, että se oli kaikki unta. Juuri näin. Mutta
seuraavaksi päästäänkin sitten tosiaan, kun lopun alkua on sekä pelimaratonissa että sitten tässä varsinaisessa pelissä, jota Pleikka kolmosella Ansiket lähtee pelaamaan, nimittäin Gojira lähtee sitten pistämään paikkoja muusiksi. Godzilla, tämmönen rampakepeli, ilmestyi tietääkseni Pleikka kolmoselle ja Pleikka neloselle ainakin tämä peli, ja nyt kyseessä sitten on tämä hieman taitaa olla riisutumpi Pleikka kolmosen versio. Ja tarkoituksena tässä pelissä on ymmärtääkseni siis vaan pistää kaikki paikat 1000 pirstaksi, niin kuin nyt Godzilla pelille on sopivaa. En tiedä, ootko tutustunut tarkemmin tähän, mutta ymmärtääkseni ei ollut niin hirveän suitsuttavia arvioita saanut tämä tekele. En ole nyt tähän nimenomaan. En mä edes tiennyt, että Godzillasta on kolmoselle peli, mutta kyllä Godzilla muuten on siis ihan silleen tuttu kyllä. Muustakin kuin tästä amerikkalaisesta Godzilla-elokuvasta. No itse asiassa niitäkin on nykyään useampia. Mä en puhuisi siis tästä Ysäri-Godzillasta. Nythän niitä on. Tälläkin hetkellä taitaa muuten olla Godzilla vastaan King Kong-elokuva leffateattereissa, mikä on hauskaa, että tämäkin perinne jatkuu. Tämmöinen on Japanissa aikoinaan tehty, missä Godzilla ja King Kong ottavat vastaan. Joo, ja näin niin kuin... Kyllä. En näin yhtäkkiä osaa sanoa, että kumpi niissä on yleensä voiton vienyt, että kun sille näin yleisesti ottaen nämä niin kuin Godzilla ja King Kongihan, niin nehän on ihan eri kokoluokkaa. Niin on, niin. Se on siitä jo hauskaa, että tosiaan Godzilla on semmoinen pilvenpiirtäjä ja King Kong on sitten sanotaan semmoinen kolmikerroksinen pieni kerrostalo. Niin kuin oikeasti, jos puhutaan oikeasta mittakaavasta, niin tai ehkä 4-5 kerroksinen, mutta joka tapauksessa, että oikea kokoluokka on aika erilainen ja muutenkin miettii kykyjä, niin Godzillalta löytyy tätä tämmöistä syöksee tämmöistä sädettä suustaan. Hän on tämmöinen, tämähän oli alun perin siis tämmöinen niin kuin atomi, tämmöisen niin kuin ydintuhon niin kuin kuvaus, että tämmöinen hirviö nousee merestä tuhoamaan Japanin kaupunkeja. Tietynlaista traumakäsittelyähän se on aikoinaan ollut. Tämä Godzilla ja... Mutta on siis tosi mielenkiintoinen siitä, että harva ihminen on ehkä nähnyt oikeasti hirveästi Godzilla-elokuvia. Niitähän on Japanissa siis tehty useita kymmeniä sieltä 50-luvulta lähtien. Mutta se just, että monet silti tietää, että Godzilla on ikoni. Kyllä se on, jos sanot Godzilla, niin tulee mieleen iso semmoinen dinosaurusmainen, semmoinen lisko, jolla on iso häntä ja vetää eteenpäin. Ja se, itse tykkään kyllä siis just, että tälleen vähän nopeana tangenttina, niin siis kun näähän on tämmöisiä pukuhirviöitä, että nehän on sitten Power Rangers, sitä vähän samaan juttuun menee, että siellä on, se on Japanissa iso ala, tämmöinen pukuhirviöt ja sitten tämmöiset pukusankarit, kuten Power Rangersit, mitkä sitten oli Super Sentai-nimellä siellä Japanissa, niin ne on iso juttu siellä ja niille löytyy oma fanikuntansa, jotka niinku palvoo tätä tämmöistä meininkiä. Ja tämä sitten, tässä pääsemme nyt sitten nauttimaan vähän modernimmasta ja tuntemattomammasta Godzilla-pelistä, niin se on oikein miellyttävää. Ja Ansiket pääsee pelaamaan muulloinkin kuin yöllä. Nimenomaan, joo, se on oikein, voi sanoa melkein, että debyytti Anssille. Anssille on nyt, tässä sen huomaa, että kyllä Anssille on nyt tarjottu, eikä toinenkaan peli ole niin kuin ihan yöllä. Että Anssille nyt tässä tarjotaan, niin kuin, että ahkerasta työstä, mitä hän on pelimaratonin eteen tehty. Häntä ehkä vähän palkittiin nyt siitä, että joo, ehkä hän tästä ymmärtää, että voi striimata myös muulloin kuin Sitten onkin vähän haikeasti itse sanon tämän, että valitettavasti suunnitelmat tämän pelin suhteen eivät toteutuneet viime vuonna.
Nimittäin Legend of Zelda Link to the Past piti alun perin olla meidän kahden välinen reissi, mutta se on nyt sittemmin kyllä pistetty tauolle. En tiedä, josko jonakin päivänä sitten. Ei ehkä vielä ensi vuonna, sitten, koska mulla on jo ensi vuodelle kiinnostusta, ja sitten jos tulee vielä Mega Man Relay, niin sitten pelit loppuu kesken. Mutta joku päivä, kun se on kyllä kuitenkin opeteltu, niin joku päivä sitten ehkä palataan astialle. Sehän siinä onkin, että koska tätä treenattiin aika intensiivisesti edelliskeväänä, niin sen johdosta sitten uskalsin tämän pelin ottaa. En toki arvannut, että pääsen pelaamaan sitä niin kuin koko tapahtuman niin kuin closeripelinä, että se siinä hieman jännittää, koska siis tosiaan kun pelataan Any Percent No Major Glitches ja siinäkin sitten 2 tuntia on aikaa siihen varattu, niin siinä kyllä saa aika nopeasti pelata ja aika riskialttia ja stratseja on mukana. Toki hieman pullokeijuilla varustettuna silleen, että saadaan vähän safetyä siihen, mutta siis minimi sydämillä ja oikeastaan tuommoista niin kuin mikä ei siis ole hirveän vähän kuitenkaan, ehkä niitä saa kuitenkin. No se ei sinänsä ole, joka bossista niin saa, mutta siis se, että vihollisista ottaa aika paljon osumaa siinä lopussa ennen kuin sitten punaisen nutun saa päälle. Ja mielenkiinnolla silloin viime keväänä opettelin tätä kategoriaa, koska siis tätähän juostaan Japanin 1.0 SNES-kartilla, jossa on siis kaikenlaisia tämmöisiä kivoja pikkujippoja, kuten esimerkiksi spin dashi, item dashi ja tämmöisiä, niin kuin, millä saadaan tämmöisiä fake flippers on kanssa yksi semmoinen, missä päästään uimaan ilman noita räpylöitä ja tämmöisiä näin, niin saa nähdä, että mitkä niistä otan mukaan tähän juoksuun, mutta yritystä ainakin tulee löytymään, että Zelda on hyvin pitkälle viety speedruni mielessä, että ne on kyllä ihan näkemisen arvoisia ne niin kuin ihan VR-suoritukset. Mukanahan on myös tietysti hieman RNG:tä sinisten pallojen muodossa sitten useammassakin kohtaa peliä. Kyllä. Mutta ihan mukava päästä tämä peli pelaamaan, että tosiaan palataan sitten ehkä jossakin vaiheessa sitten reissin kanssa, mutta yhtäkään reissiä ei tänä vuonna tullut valitettavasti, mutta ensi vuonna sitten isompana ja kauniimpana. Kyllä, ja tässä se onkin hauska, pitää mainita vielä just tuohon Dark Soulsiin ja Link to the Pastiin liittyvä yhteys, että tästä sitä vähän enemmän ehkä pelien aikana, mutta näissä on rakenteellinen yhtäläisyys aika suuri. Nimittäin kun ajattelee, että miten peli alkaa ja miten se avautuu ja miten sitten taas tulee semmoinen vähän suoraviivaisempi kohta ja sitten taas avautuu, niin se on hyvin samalla tavalla etenevä tämmöinen johdattelu, miten tässä tapahtuu, että siinä samalla lailla kun kerätään alussa kerätään nämä helyt, että päästään Master Swordi hakemaan, niin samalla tavalla vähän niin kuin Bell of Awakeningit käydään rimpauttamassa ja sitten siellä lopussa kanssa, että kun kerätään kaikki ne kristallit, niin samalla lailla kun kerätään niitä sieluja, niin siinä ne voi tehdä missä järjestyksessä haluaa. Tai ei nyt aivan täysin missä järjestyksessä haluaa tässä Link to the Pastissa ainakaan, mutta hyvin paljon vapauksia kuitenkin. Ja niinhän se Hidetaka Miyazaki, joka on siis Dark Soulsin kehittäjä tai luoja, niin on sanonut, että Zelda on ollut merkittävä vaikutus tähän Soulsin estetiikkaan ja maailman rakentamiseen. Mutta siinähän sitä nyt sitten olisi pelejä aika paljon. Kyllä, että se, että se jo kertoo paljon siitä mielestäni, että tosiaan, että kun pelimaratoneissa on aina öiseen aikaan on noita niin sanottuja bufferipelailuja, partipelailuja, niin niitäkin on loppujen lopuksi vaan 6 tunnin edestä, niin siinä mielessä aika täys pelipaketti
on kyseessä ja monenlaista on moneen makuun, että ehdottomasti kaikki pistävät Twitchistä pelimaratonin kanavan päälle sitten 11. kesäkuuta. Hyvissä ajoin kannattaa olla paikalla siinä puoli kuuden korvilla, niin sen jälkeen lähtee tauoton striimi yli 40 tuntia. Ja tämähän on tosiaan, tässähän tosiaan on niin sen verran pitkiä pelejä tällä kertaa mukana, mikä on tietenkin kiva, mutta et sen, että pelimäärähän on ehkä vähän normaalia pienempi, mutta se justiinsa, että kun on niin pitkiä hyviä pelejä saatu, niin ei se haittaa. Mutta minun puolestani tosiaan tervetuloa 11. kesäkuuta kuuden aikaan linjoille sinne niin. Minä kiitän Jaakko sinua tästä tältä erää. Me näemme hyvinkin pian. Kyllä. Kiitos kaikille seuraamisesta ja mielenkiinnosta ja tosissaan tällä kertaa täältä tähän. Täällä oli Flujien ja Jave. Ja se on moi.